niin. 3, 2, 1, pelaa! Patit loppu. Pääsikö se? Ei, yksi pätkä vielä. Yksi pätkä on. Hyvä ja peli ohi! No niin, tehtävä suoritettu. Viitta kesti. Hei, seuraa kuurupiiloa. Eli pääset ampuun jätkiä, kun ne menee piiloon ilman aseita. Tälliset visti. Mennään välitaukopaikalle. Se olisi kyllä ollut surkeetilanne sulle ja Tomille, kun kumpikin on avotakoilla eikä ole paukkuja, niin... Eikä ole kuulaa. Nimi olisi tullut tuohon keskelle ja ruvennut, tiiäks, säkin sen tuolit takana, koeta tulla kyykkössä.